aita eikä kuolla ennenlaukka. Niin. Se on kabriolet, jossa on tota... Mikä? Toi on kabriolet. Siellä on leikattu katto pois, niin eihän siinä voi ajaa nyt kun... Joo. Jääkö nää tänne? Se näyttää. Tuolla on telttojakin. Se on muita. Katon. Vähän jarruttaa. Se on varmaan suurin pysäkki, missä mä oon. Ei kun lätäkkä, anteeksi. Suurin lätäkkä, missä niitä on varmaan useampi tässä.